siis opetusosa 1. Nyt me opetetaan semmonen juttu, että miten elokuvissa saa näyttämään oikealta lyönniltä, vaikka se onkin väärä lyönti. Kun se pitää olla oikea kamerakulma. Teidän pitää vähän niin ja näin miettiä, että missä se kamera on. Eikä tämmönen kamerakulma, eikä se näyttää täältä. Nyt hän lyö minua. Jos tuo ei vielä näyttänyt kovin hyvältä. Me näytämme seuraavasta kuvakulmasta. Tämä on sitten surkea kuvakulma. Tämä on se paitsi kamera eri kuvakohtassa. Ja nyt minä teen hänelle. MR tuntematon. Mulle saa keksiä oma nimi kommenteissa. Tuossa siis huomaa, että se ei ole oikeesti lyönyt. Toistamme vielä, niin miten se kannattaa. Jos me ollaan vielä ihan ammattilaisia, niin kommenteissa voi olla ihan surkeita. Nyt hän lyö minua. Noin, ja tässä tämä on eräinen juttu. Muistakaa katsoa, jos se nyt vaan tulee YouTubeen, niin opetusosa 2. Ja heipä hei!